Ai ai ai, morjesta vaan hyvä YouTube, tervetuloa tämänkertaisen luukun pariin ja pelataan vielä Infinite Warfarea. Vittu jee. Tää on meikäläisen toinen peli, niinku NS-matsi tätä kyseistä peliä. Silloin kun tää tuli, vedin ensimmäisen, tää niinku testasin. Mitä mä kattelin Steamissa, se kesti 13 minuuttia ja tää on niinku nyt se... Sanotaan nyt, että tää on se NS-virallinen sekoilu, ja tota... Sensitive on ainakin aika tiukka, ui! First blood, ja meow! Ja tota... Moni on sanonut, että on parempi kuin Black Ops 3. En tiedä, pitääkö paikkaansa, en osaa vielä sanoa. Black Ops 3 oli yllättävän hyvä. Ui vittu, sehän oli sniperi. Niin tota... En osaa sanoa. Voi vittu, tästä on mitään. Tottunut pelaan päfää ja muita pelejä, niin... Se mikä näissä uusissa kodeissa mun mielestä ainakin harmittaa vähän on just tää niinku... Tää... Niinku siis ufomaisuus. Skifi siis. Et millahan tää niinku palaisi vaikka moderniin sotaan? Onhan siis moderni sota... Niinku moderni... Modernia... Sotaa käsitteleviä pelejä vaikka kuinka ja paljon, mut niinku... Kyllä mä sen silti haluaisin, koska niinku... En mä tiedä, Modern Warfareit oli vitun hyviä pelejä. Siis näitä Call of Duty, niin... Kokeillas mekin sniperi. Niin, niin mä en siis vaan ymmärrä, että... Että miksei siis, miksei ne tee niitä niinku lisää, koska... Ui vittu! Niin, niin, siis koska ne oli siis... Mä varmaan siis... Varmaan kaikki tykkäs niistä. Oho. Niin, niin tota... Aa, selkäänkin tuo. Okei, vartas loadoutti. Vittu, kun sormi tärisee. Trrrr. Tää ainakin niinku pyörii 90 freimiä, mut niinku jotenkin... Musta tuntuu, että tää niinku... Tää pyörii 91 freimiä, mutta jotenkin musta tuntuu, että tää rullaa niinku huonommin kuin... Esimerkiksi Black Ops 3. Master Sergeant motherfucker ja... Okei, kertois tomaan, missä vihollinen on. Siis mikä toi vitun ase on? Onko toi joku one-shotti pistooli? Vai ampuks noin vitun räjähtäjä? Mitä helvettiä? En mä tii. Mut joo, katsotaan. Katsotaan miten tää menee ja sujuu ja fiilistellään sitten sen mukaan. Kyllä tässä nyt pari matsia nyt ainakin otetaan. Esimerkiksi tämmönenkin kenttä, niin kun toi... Tausta on niin elävä ja sulava. Siis totta kai se on siis niinku jossakin määrin, se on siis hyvä asia. Mutta esimerkiksi tässä niin en mä tiedä. Siis tää, toi taustakin näyttää oikein niinku siltä, että se on niinku myös pelialue, että kunnes menee lähelle ja sä näet ton rotkon siinä. Glove ready. Ja tää ampuu niinku jollain laajalle. Okei. Okay. Ui ha, must. Ei mikä black hole. Perkele! Okei. Okay. Vittu mä oon meidän tiimin paras. Millä vitun järjellä? Siis mä oon näissä oikeesti aika huono. Et siis sanotaan ehkä sillä tavalla, että ne, kun uusi kodi tulee, niin mä oon siinä ns vanhassa kodissa hyvä. Jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Selvä. Ja senssi on niin saatana isolla, niin mä en halua niinku... Okei. Okay. Selvä. Niin nyt tota... Ei huvita ampua niinku jyvän läpi. Koska niinku vittu siinä kohtaa tää niinku menee ihan mihin sattuu. Tietteeks? No.
selkä. Millä vittu, siis mikä toi vitun ase on? Siis joku vitun överipistooli, mikä on vaan niinku... Selvää. Tuu selvää. Ei vittu. Selvää. Se mä olisin pelata sitä Modern Warfarein remasteria, mutta tää mun peli jostain syystä sanoo, että... Hei, auto, mikä vitu hard disk space. Vaikka niinku kovalevyllä on 500 gigaa tilaa. Joo, et sulla on varmaan kovalevytila loppu, että kannattaa varmaan tehdä asialle jotain. Niin siis mä niinku lähinnä sitäkin mietin, että mihin se niinku vaikuttaa, kun tota niinku... Se peli on kuitenkin asennettu sillä kovalevylle, niin mitä vitun väliä sillä enää on, että paljon se on niinku kovalevyllä tilaa. Ja siellä on tosiaan se 500 gigaa tilaa, et niinku... Ai jaa, ja ränkki nousee. Siis onko tässä pelissä nää vitun pistoolit niinku pelin suola? Niinkö? Are you fucking kidneys? Ootteko te vittu munuainen? Mut joo, ei tää skifipöpöily ei kyllä niinku... Mä en vaan tykkää, siis... Juu, siis ei vaan oo mun juttu. Jos mä haluun skifiin, niin mä katon vittu Star Warsia, mutta en mä niitä niinku mun peleihin halua. Toivottavasti ymmärrätte. Ja siis onhan tätä nyt vittu nähty jo. Siis en mä sitä sano, etteikö modernia sota oltais nähty. Mut niinku, mä tiiä. Kodin olisi ehkä aika vähän vaihtaa suuntaa, palata vähän siihen siis moderniin, miksipäs ei. Siis mä en edes suuttuisi, vaikka nää tekis vittu ekasta maailmansodasta saatana peli. Vaikka niinku Battlefield teki sen justiinsa, mut siis niinku silti. Die, bitch! Okei, no enää en ollut meidän tiimin paras. No, 14.9. Ihan jees. Ihan jees, ihan jees. Okei. Olipas vitun hieno ja cooli animaatio. Loin mustan aukonakseen ja sen jälkeen mitään ei tapahtunut. Juu, selvää. XP earned, BBB. No, mä oon vittu kiinnosta, että ränkkäsikö mä vai ihan samaa. Nice work, soldier, you ranked up. Get set, have a nice day, and... Mä tiiä. Hyvin tää menu ainakin toimii, koska se droppaa kumminkin 14 freimiä. Okei. Okay. Ja taas. Taas tää niinku mitä tätä vitun peliä vaivaa? Mä en nyt tee tässä menussa mitään ihan sen takia, että ei tää niinku vaan päätä kaatua. Great class. No, tehdään nyt jotain. No niin, lopetan nyt vittu toi saatana tökkiminen. Siis, mikä tätä peliä vaivaa? Itse pelissä tää on niinku ei mitään. En mä vittu tajua. Ihan sama, otellaan vaan ja katsotaan ja ihmetellään. Joo tosiaan, kannattaa kelata ja skipata, jos ei jaksa katsella näitä menujuttuja. Siis 80 freimiä, mutta tää peli silti tökkäsi lain töks. Ai vittu, toi on hyvä se toi vektori. Pitäisikö mun kokeilla vektoria? Team cocksucking motherfucking fucky ducky. Sit onks mä joku karate tyyppi? Tosi uskottavaa näköistä toi lyöminen. Siis pelin menussa tää saatanan
Onks tää mappi ollut joskus aikaisemmin? Tästä tulee mieleen se Black Ops 3 mappi. En nyt osaa ihan tarkalleen sanoa, että mikä se oli, mutta siis hyvin samankaltainen. Mä en tosiaan siis... Mua ei se peli niin paljon kiinnosti, että mä rupesin mappeja opettelemaan ulkoa, mutta niinku... Ootellaan tässä vähän aikaa. Oi oi oi! Sori, vähän kämpi, mutta ei kai se haittaa. Hakkaan tässä välilyöntiä koko ajan, kun tottunut, että päfässähän se menee välilyönnillä, eikö se ollutkin, niin... Sitä kautta. Elävää. No senssi on kyllä vittu, se on kova. Movement. Ehkä vähän parempi. Oisko? Tämä on niin vittu nopeatempoinen peli, että tottunut pelaamaan näin nopeatempoista pitkään aikaa, niin... Tää on hankalaa. Ja siis sekin vielä, että kun mapit ei ole millään tapaa tuttua, niin vittu kotittaa naamaa, niin... On koko ajan sillä, mistä täällä on ukkoja? Tää lataa viikon näitä aseita kanssa. Piidipop. Perkele. Asporikos. Blablabla. No, ei vitte sano mitään. Jos tää olisi ollut hardcore, mä olisin kuollut nopeemmin. Jos tää olisi ollut hardcore, mä olisin tappanut sen. Kaikki voittaa, win-win. Ärsyttää vaan siis just tää, kun pitää ampua 8 juhannusta äijään, että se kuolee. Sama niinku Battlefieldissä, en mä halua enää ikinä pelata sitä niinku normimodena. Yökel long shot. Enemy is with you in rare room. Ei tää ainakaan niinku mukaan mielestä niinku... Tää ei ainakaan näytä yhtään erilaista kuin Black Ops 3. Ainakin ehkä tällä hetkellä tää mun mielestä näyttää pikkasen kehenomalta. Klavi. Minulla on klavisysteemi. Mä raavin mun nenä tohon vitun mikä pop-filteri syyhyä niin saatanasti. En tiiä, en saatana. Joo, mikä vitun pölynimurit ollaan? Siis just kaikki tollat teet ihan ihme vitun aseet, niin... Rasittaa, en mä tiedä. Siis ei vaan vittu, en tykkää. Just oltet ihan ihme vitun ufo-pyssyt. Niin. Ei vittu, kun ei osu mihinkään. Enemy vulture on the field. Siis onks tuo tonkin tyyppiin niinku joku semmonen seuraava robotti, joka ampuu niinku... Ei mitään vitun järkee. Joo, tuo oli hyvä. Tykkäsin. Tuolla on vitun auton taustapeili.
Otetaan tää rynsästeri. Cover me, I'm sucking dick. Ei kun Nio, täällä ei oo mitään. Nio takaa tulee. Siis toi vitun pikkulentävä kopteri, se on ihan vitun överi. Etenkin kelaa jossain vitun niin hardcoressa. Sä et näe sitä vitun vekotinta, se tapaa kaikki vittu muutamasta osumasta, niin... Selvä. Okei, toi oli äskeisellä äijällä, tän on pakko olla hyvä asia. Okei, sit loppu paukut. Okei. Toinen matsi vittu ikinä tätä vitun peliä, niinku tällä ennäs vähänkään tosissaan. Ihan ok menee, siis omasta mielestä. Haetaan vähän happea, mennään tätä kautta. Otetaan vähän vauhtia täältä. Ja sit mennään, eksiä. Mennään nopeesti. Totta kai se sai mut. Kauhea tommonen överi. Ei vittu, me voitettiin. Vittu. Ai säätän. Mut joo, tässä oli nyt Call of Duty Infinite Warfare ja tota... Ei siinä mitään. Jakso rupeillaan tässä niinkun loppumaisillaan. Huona sitten 12 päivänä vähän spessuu tiedossa, sellaista vähän erilaista. No, tavallaan en oo koskaan sellaista videoa tehnyt ainakaan, ja... En pois. Jee, yeah, vittu awesome. Okei, okay, mä saatan auton avaimen. Juu, ihan sama. Hyvin toimii tää menu, näette sitten. Hyvin rullaa. Sellaista. Mutta joo, ei mitään. Metsi kiittää ja kuittaa ja jatketaan tosiaan sitten ensi videoiden parissa. Jos tykkäsit videosta, tykkää. Jos tykkäsit muuten koko jutusta, paina myös vielä tilausnamiskaa. Ei maksa mitään ilmastouhuu, niin kuin kaikki suomalaiset ovat hyvinkin sellaisia, että kaikki mikä on ilmasta, niin se on vitun jees. Vähän niin kuin meitsi. Mä oon teille kaikilla ilman. Tee mitään. Pistäkää kommenttia, tykkäsittekö, onko teillä itsellä tää, mitä olette mieltä ja niin päin pois. Kommentoikaa, tykätkää, tilatkaa ja kertokaa vaikka kavereille. Se on moro!